Espoon Talli Oy:n remontti täällä Espoon kartanossa on nyt täydessä käynnissä. Tuolla sisällä ovat miehet purkamassa ja tekemässä uutta, me teemme täällä ulkona tänään töitä. Esittelemme tänään teille meidän uuden, vasta Hollannista tulleen traktorin. Näin tämän mallin Sangerheiden maailmanmestaruuskisoissa, jossa tyttäreni Roosa Ruutsalo oli hyppäämässä 6-vuotisten maailmanmestaruutta. Malli oli siellä nimenomaan kentillä käytössä. Kerroin traktorista Elisalle ja hänen kommentti oli hauska. No jos se maailmanmestaruuksiin kelpaa, niin kelpaa se meillekin tänne Espooseen. Traktorissa on nimenomaan tallikäyttöön sopivia ominaisuuksia. Automaattivaihteisto, se on helppo ajaa. Neliveto, 2 nopeutta eteen ja taakse. Ennen kaikkea ratsastustalleille oikeat lisälaitteet. Lämmitettävä hytti, hyvät tuulilasipyyhkiöt, pieni kääntösäde, 30 hevosvoiman 1,8 litrainen moottori, se painaa 1200 kiloa. Hyvät työvalot eteen, hyvät työvalot taakse, mutta mikä parasta, hienot lisälaitteet. Tuolla traktorin perässä näet esimerkiksi maaporan. Meillä on hankittuna tähän traktoriin monta lisälaitetta. Etukuormaaja, jossa on kauha, heinäpiikit heinäpaaleja varten ja nyt siinä on trukkipiikit. Nostokyky etunostolaitteella on 500 kiloa. Meillä on 2 erilaista lanaa eri käyttöön erityyppisille kentille. Lana kuitupohjaiselle kentälle, kuitupohjakenttä meille tulee tähän ulkokentälle sekä maneesiin. Maan pöyhin lana-yhdistelmälaite, joka on erityisen hieno ja harvinainen laite varmasti Suomessa. Tätä lanaa käytetään ja sillä pöyhitään ja tehdään maailmalla koulukilpailujen pohjat hevoselle elastiseksi ja hyväksi. Ja niin kuin kerroin, meillä on monta lisälaitetta. Meillä on tämä maapora, siinä on nyt 100 millinen terä. Meillä on myös 150 millinen terä isoja tolppia varten. Lisäksi traktoriin on saatavina monia eri lisälaitteita. Lana kuitupohjaista kenttää varten, heinä, paali, pihdit, olkipaalit, hiekoitus tai lannoitusta varten oleva laite, erilaisia niittokoneita, tässä niittokone, joka asennetaan traktorin sivuun, jolla voit laittaa penkereet kuntoon, niittokone, joka sopii hyvin laidun käyttöön, laitumien hoitoon,